Joo, siinäpä näkyy nyt tätä unitilasta. Eli nämä tullaan älykellosta nyt. Siinä nähdään viime yönä esimerkiksi niin kevyessä unessa oltu 57%, eli kevyyttä unta on vähän liikaa ja sitten syvässä unessa vähemmän. Mutta kokonaisuutena se on ollut niin kuin hyvä, että syvää uni 33%. Mutta tässä ei montaa päivää, vielä pari päivää vasta näitä unitilastoja, mutta ihan hyvää se on ollut, että kokonaisuutena. Kokonaistilanne. Sitten minä olen tosiaan ruvennut juoksemaan kanssa 5-10, semmoinen 14 000 askelta on nyt tullut keskimäärin päivää mulla, että sekin on ihan hyvä. Ja nyt on tosiaan niin 3 viikkoa on nyt ollut, 3 viikkoa on ollut tällä vähän hiilihydraattisella ruokavaliolla, niin tuossa on niin nyt alakutilanne. Tuossa niin alussa niin nähdään, että on aika pallo ja sivulta nämä tämmöisessä pallomaisessa muuttunut tuo maha alue. Katsotaanpas nyt 3 viikkoa. Tässä on nyt 3 viikkoa. Tuosta nyt rupeaa näkymään. Mitenkä se on se 3 viikkoa se ruokavalio? Että minähän alkanut juoksemaan vasta nyt, niin tuossa on ruokavalion muutos 3 viikossa. Tuosta tilanteesta tähän tilanteeseen. Ja tuossa on tällä kuvalla on viikon ero, niin tuostakin näkyy, että se tuolta vaan syöpi sitä rasvaa. Näin se iskee se vähän hiilihydraattinen ruokavalio. Valio, kun se polttaa niitä kehon omia rasvoja, käyttää niinku omia rasvoja. Niistä polttaa suoraan. Ja tuoltakin näkyy, että miten se on levinnyt ja tiellä sitten, niin siinä on niinku 3 viikon vertailu. 3 viikon vertailutulos. Ja sillä jatketta ja nyt on tosiaan semmonen homma, että nyt kun on ruvennut juoksemaan, niin tässä vaiheessa vaikka mulla on hiilihydraatit alle 50 grammaa päivää, niin hyvin jaksaa. Virta on kuin pienessä kylässä silti siitä huolimatta, että mutta pikkuhiljaa sitten kun se rupeaa tuon liikunnan mieltä, mitä pitempiä lenkkiä minä juoksen, niin sitten minä lissäilen pikkuhiljaa sitä hiilihydraatin määrää. Uamupuuroja tuommoiset sitten. Mutta tästä se edistyy ja sitten minä laitan siihen, kun minä tiedän sitten kokonaisvaltaisen videon siitä alusta loppuun, miten se on tämä projekti mennyt, niin siihen laitellaan sitten enemmän noita fakteja. Mutta näetinpä tuossa nyt, miten se nyt 3 viikossa on vaikuttanut. Pikkusen tuommoisen spoilerin. No niin, nyt on kovat touhut. Nyt on kovat touhut kyllä. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja tunneihin.